No niin. Nyt ollaan hotellilla. Niilon kanssa on meillä vierekkäiset hotellihuoneet. Elmeri hotelli, tässä on meikä huone. Meikä huone on täällä. Pringlesia tietenkin pitää olla ja vähän juomista. Ja siinä muuten anturiteline. Näitä tullaan veikkausteleverkko, kun tämä on kätevä. Kätevä nimittäin anturiteline, niin sitten kaikuluottaminen. Tiellähän on, kato. Täällä on meitsin. Täällä Niilo on lukaali. Juu, tämmönen. Täällä on Niilo. Se on tietokone. Pelit jo vehkeet on siinä. Editointivehkeet. Kaikki pelit ja vehkeet on. Tabletti. Tabletti ja huomenna sitten niin revittään kaloja. Huomenna revittää kaloja. Ja kaikki ketkä vaan niin kerkiä, niin tulkee kattoon ihmeessä. Ihmeessä kahtomaan. Tuolla sitä niin. Tuossahan tuo ikkunasta näyttää tuo koski näkyy. Tuostahan se mennään sinne kisa-alueelle, sitten tuolla sivussa se on se kisa-alue. Siellä sitä heiluttaa. Heiluttaa. Näistä minnekä se, niin siellä se on. Näistä Niilon teki taikatemppu, kun hän... Näistä menikö se tänne jonnekin sängyn alle vaan. Minnekä se hävisi. Yes. Mutta eikö se Niilo varmaan nyt ole sitten se tavoite, että... Kyllä se voitto olisi nyt. Kaksosvoitto. Joo, kyllä se voitto. Sama kummin pää mennään, että kumpi on ykkönen ja kumpi on kakkonen, mutta tota... Voitot tulee. Kaksosvoitto olisi niin se tavoite, että... Ei Bohemia, Mickey Potta, niin niille ei anneta kyllä. Niin. Mutta ei anneta armoa nyt yhtään. Mutta sitten on tietenkin se pikkukatti, sitten se voi olla se musta hevonen. Niin, mutta se nyt ei sitten haettu, kunhan ei nyt Bohemia neuvota. Niin se on se pääasia, että ei minkäänlaista armoa. Sano niillä, että ei armoa. Sillä mennä. Ei armoa. Loppuun asti. Joo, ei siinä mitään. Laitellaan tuosta videot vielä linjalle ja näin pois päin. Joo, näikö tässä tämän kummallisempia. Vähän videohommia tuossa vielä ja nähdään huomenna ja katsotaan sitten huomenna mikä on tilanne. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelle.